forget what I said. Well, we're gonna forget anyway, right? Joo, joo. I'll get her back. Okei, tallennus uudestaan. Tokuna vaan liirullaaraa paskaa koko ajan. Aina ei välttis jaksa kuunnella. Toivottavasti nyt se on vielä tilaa hyvin siellä koneella, niin pääs vaikka tänään nyt päätökseen tän peli. Mulla on noita jaksoja valmiinakin varmaan kuin 5 tällä hetkellä. Let's do this. Take me up. You know the question comes first. Now sit. Nah. Hello. It seems you've survived, just as I predicted. But this level won't be overcome just through experience. You'll need luck as well. I see something special in you. Like the man who climbed this entire tower long ago. So somebody got out of here before. I'm gonna do even better than he did. There's more than one person depending on me now. This is the 13th question. Which is easier on you? To be loved or to love? Which one? Sanotaan näin. So that's your choice. All right, let's get going. You've come more than halfway up this level. After two more trials, it will end. You will then be at the cathedral. It doesn't matter where I am anymore. I'm gonna keep climbing until I've reached the goal. I'm gonna take care of everything tomorrow. After that, I'll finally be able to tell her how I feel. Finish climbing this thing tomorrow and move on with my life. Oh, hyvä. Come on, nyt vaan eteenpäin. Jos niinku, tuliko tän kentän jälkeen bossi? Mun muistaaks mä nyt väärin? Okei. Aika tää on niinku 50-50. Toivottavasti tämän jälkeen tulisi bossi. Jes, kyllä. Tää on viimeinen, viimeinen. Ah, ihanaa. This is the final challenge. A 10-story wall. Okay. Use your mind to create a path to the entrance for the next area. Joo, nyt pitää koittaa tiputtaa niitä isoja blokeja. Not gonna die. Commencing area 4. Well, I'm almost there. Mitä? Tuo kello soi jo nytte. Oh, siis se on tossa jo. Okei, okay, no ei siinä siis vielä mitään. Oh, fuck. Mulla on semmonen kutila, että mun pitäis niinku tällä systeemillä jatkaa tätä. Jotenkin. Tästä nyt ei hyödy mitään. Tää nyt vaan jää tällä. Paitsi mä pääsen tänne, mutta... Mikä hyöty siinä on? Ei mikään. Aha. Hetkona. Näistä saa luotua semiportaat, okei. Okei, tohon, tähän ei saa koskea. Okei. Näin. Tää on kyllä vähän nyt se... No... Vittu, tää on niin ärsyttävää. Ei. Mä en pääse mihinkään. Äh.
Ei. Mitähän mä pääsen niin kuin tason päälle. Okei, otetaan retro. Vammanen liiku. Oho. Okei. Miten mä pääsen Miten mä niinku pääsen mitenkä blokin päälle? Ei. Noni, jes. Aika lähellä olla. Joo. Joo. Äläpä sää isälläs. Mitä mä ton viime? Mitä mä ois pääsen ton? Mä ois muista älä. Tuntuu, että sä pitää Okei, kokeillaan sut itse asiassa vielä kerran. Okei. Tehän näin. Tää on jotenkin vaan sen oloinen palkki, että toi pitää olla vähän tommonen. Noin. Jos tää kato menis tällä idealla. En mä tiedä, onko tässä mitään järkeä, mutta niinku ainahan voi kokeilla. Näin. Näin. Okei. Ei näin. Ei se tippuu. Näin. Hei, ollaks me lähellä tai mitään? Pitäis niinku... Kokeillaan nyt tehdä yhdet Jes, me saadaan yhdet rappuset. Ja sit jos tää niinku... Sit nää pitäis periaatteessa töniä takasin. Niin se ois siinä. Kato toi tohon. Jes, vittu, tämähän oli hyvä. Kyllä. Ei ollut paha, hei nyt vika bossi. Tulisiko edes HP paska? Ei varma, ei kyllä tuu. Toi meni kyllä niin. No niin voi olla joo. Mitäs tuomitsit mua? Liian aikaisin, senkin homolammas. Eikö sä olla tosiaan muita? Aika ikävää. Just you and me right now. Ei. No älä nyt homoile, kiitos.
Okei. Tää on siis, tää on, onks tää muuten välttämättä kerrottava, onks kaikki muut kuollut? Damn it. How dare she go to some young bastard? Just watch. I'll get her back. She will be mine. Are you the only one here? Where are the others? They're not all dead, are they? Shut up. Don't talk to me. Sorry. Everyone, I hope you're all right. Okei, no. Mennään hinäksi, eikä tässä nyt muutakaan voi tehdä. Oh, damn it. Is that exhaustion I sense? Sit down and rest. Joo. Oh, man. Welcome, little lamb. I see you've survived. Oh, you're doing amazingly. The next trial will be the last one on this floor. But there's so much shit already. Nothing is gonna scare me off now. This is the 14th question. Uh-huh. Is there more to a man-woman relationship than physical differences? Which one? Awesome. So that's it then. That's my last one. Now, you're almost there. I'll say goodbye to you here. Only a very small number of sheep have ever reached the cathedral. In this century, you're the first. Ugh. I hear there are more holy stairs with red carpet at the top of the cathedral. Get there. But don't let go of what's important to you. If you can, then you'll be free. It's important to me. I don't know. But I'll worry about tomorrow. In any case, I'm getting the hell out of here. Now hurry up and take me up there. Well... I'll lead you to the next trial. Wait for me, Catherine. Catherine! Mä saan kyllä tässä pelissä niin paskan lopumaan. Vai se, mä en tiedä, ohjaimet ja sormet ihan perseen. No minkäs teet? Har. Ja nyt... No, olin enemmistön puolella. Viimeinen bossi peli on kohta läpi. Kyllä. La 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 la. Ja tää on sitten ensimmäinen PS3 peli mikä on pelattu läpi. This is the final area for tonight. Tonight. Näinhän näitä tuu enempää. The glowing black hole blocks suck in anything placed on top of them. Avoid stepping on them. Okay. Once you pass this area, you'll reach your final destination. The cathedral. Joo, mennään katedraaliin sitten. Vincent Brooks. How you feel? Who's there? Okei. Okay. No en ajatellutkaan. Ai joo. Okei, mitä huoneko tässä pitää... Pitäis mun niinku vaan pakoilla tuota tai jotain? Mä en tiedä. Okei, mä oon kussut tän pelin joo. Mitä mun pitäisi tässä tehdä? I really like to know. Näin. Nää liikkuu yhden tonne päin. Eipäs liikukaan. No, tule alas! Vitus pede. Mitä mun tonne pitää siis päästä? Okei.
No, tää rupee olemaan kohtuu vaikeahan, siinä on checkpointti. Yhdet rappuset saadaan vielä tehtyä. Ei toi bossina niin hankala sillain on, mutta... No musta tuntuu kans vähän samalta, että mulla ei mitään saumaa sua vastaan, mutta... I try my best, har har har. Tehdään tätä näin. Näin, näin. Tuoda parit... Mä helvettiin nyt sieltä takaa. Noin. Tehdään tää nyt tällä vähän... Ehkä typerästi, mutta päästään ainakin ylöspäin. Se on mulle tärkeintä. Joo. Okei. No ei oo ainakaan hirveen pelottava musiikki vielä ainakaan tähän asti. Ehkä pelkään, ehkä en. Kohta tiedän sen. Olen paskat housussa, kermaa vahtoa kainalossa. Okei. Okay. Aivan, jumalauta hei. Brilliant. No hori. Mikä se siellä on? Ei, kokeillaan näin. Noni, mene. Pitää katsoa koko ajan, muistaa tuota nauhoitusta. Pitää shilmalla. Okei. Okay. Tähän näin. Noin. Okei, okay, mutta jos mä menen tähän. Ja roikun. Eikä mä tipu sinne. Noin, hyvä. Pomppaa mut saatanan paska kasa. I can't die. Ja äijä tippu heti. Joo, vitus pelko, et voin ottaa kiinni ekalla. No niin, joo, vittu. Vite oot homo. Ja taas täältä. Näh. Ei tos niinku Örvelässä mitään muut vikaa, mutta sillä on vaan on noita ikävänlaatuisia tempauksia. Kuten arvata saattaa. Näin. Näin, hyvä. Ja Frapsi vielä tulittaa siellä täydeltä laidalta. Näin, hyvä. Hyvin menee, ei mitään happeningiä. Näin. Ja nyt vaan toivoa, että... näin, että... Toivoa, että saa ekalla... Hyppää nyt vittu! Noni, hyppää nyt! Yes! Okei. Okay. Snadisti kuumattaa, ei pahasti. Okei, okay, tässä nyt on tää, että täällä olisi. Mä olisin mä pimeää. Minä en pelkää pimeää, olen arjen sankari. Täh. Fuck you. Fucking cocksucker. Your sin won't just disappear. Okei. Okay. Ei näin. Joo, mä näen kyllä tossa... Okei. Elikkä siis mennä täältä. Hmm.
Vittu kun ei yhtään näe, että... Tää pitäis olla yksi vasemmalla. Okei. Okay. Joo joo joo, liiku nyt saatana. Näin. Noni. Asia. Ei, ala vittu messin. Shut up. Okei, okay, ehkä mennään... Noin, kunhan nyt et vittu mene sinä kusimonttuun, niin hyvä tulee. Vittu kun ei enää kunnolla yhtään mitään. Etko näin, jes, Frapsi vielä tulilla. Hyvä hyvä, mua kuumottaa toi Frapsi nyt enemmän kuin tää peli, saatana. Okei, mut noista nyt ei hyödy sikäli oikein mitään. Et, ei vittu, tuli kyllä tyhmä temppu. Mä sen... Turpa kiinni. Senkin... Coast fase. Shut up. Ei jos pitkä matka meinaan enää. Tuota nyt niin. Kun näitä ei saa liikkuu. Edge. Ah, heti tippuu se ku... Rupee näyttää aika uhkaavalta jo, että mulla rupee nää... Joo. Ei saa miettiä liian kauan. Tai pitkään. Tai hartaasti. Jees, jees, jees. Joo, kiitos, ala mielellään. Nopeasti. Ei tosta kun... Oh, no niin. Undo. Hähähä. Etkona. Tää vielä näin, sitten näin. Näin. Puolesta sanot, on vittu kun tänne tonne ei enää kunnolla. Ja tää näin. Joo, tässä nyt ollu. Ei. Ei, ei, ei. You're scared of being chained down, right? Shut up. Hey, hey, no, no, no. Don't do it. No. Kun mä tonne pääs. Millä järjellä tonne pitäis päästä? Okei, okay, tää on... Okei, okay, elkä näin. Tää tönästään pois. Ahaa, kyllä.
Joo, mä oon kuullut tota ennenkin tota sun huutelua. Nyt turpa kiinni. There's no turning back. There's no turning back. Tina Turner. Right, I got it. Jääköhän tää Ed kettää mihinkään? Vittu kun mä en näe... Ei näe tonne mitään. I can't see anything. Tonne kun ei näe. Näin. Es, hyvä. Just a little more. Little more. Yes, mä pääsin tän jää. At final, I made it. The cathedral is mine. I don't want to die. Where's Catherine? Catherine? Huh? Wait a second. Voice. You're Steve, aren't you? Huh? How do you know my name? Well, I'm Steve Dohome. I'm a dentist. I see. That voice. You're Vincent, aren't you? What a twist of fate. It looks like I'm cursed. You figured something out? I've been cursed by Catherine. How do you get a curse from that? Don't you get it? You're cursed too. It's revenge. For betrayal. Revenge? And the Catherine you're talking about is... Okay. Tulee ajat vähän kiire. Kohta paljastuu. No, vitu tyhmä kun jää sinne. Hei hei! Huh. Ja nyt varmaan päästään seuraan aika paljon videoita, joten lean back and enjoy the show. Yay! Push. Okei, noni. Man, I need some sleep. Nightmares just keep coming. I had a dream where I felt dead. I struggled and struggled, like I was being chased by something crazy. Yo, you listening? Hey, Orlando. Man, we've had these crazy dreams every night. So how come we can't remember them clearly? Huh? Now that you mention it... I can't shake this feeling.
I can't remember. The series of mysterious male deaths continues with another gruesome discovery this morning. Local dentist Steve Delhomme, age 42, was found dead at his home. His wife, who he'd been feuding with, found him dead in his sleep this morning. I won. Like the other victims, his body was in an atypically weakened state, inconsistent with known causes of sudden death. It can't be. Hey, you all right, man? Whoa. That dead guy on the news just now, I know that guy. He lived in my neighborhood. The police came this morning? Oh boy, it was so loud. That sounds like a bad way to start the morning. That bastard was cheating on his wife with a younger woman. The entire neighborhood knew because he bragged about it to everyone. What a creep. And you gotta feel bad for the kids in that situation. Oh, they didn't have any kids. But still, what a horrible man. Hey, what is it? We met last night. In my dream. Huh? Met who? I remember now. It was him. He died in my dream. Him? The guy in the news? That's crazy talk, man. What did he say? Wait, that's right. It's starting to come back to me now. He said it was a curse. Because he betrayed someone. Hey, cut that out. You're trying to tell me he was killed in his dreams or something? You are fucking crazy. Well, maybe not. Think about it. The rumor? Maybe it's true. The dreams we've been having every night. Did you honestly just say that? How does this tie in with betrayal? I'm the one that got betrayed. Yeah. Sorry. Enough bullshit. We just can't think straight because we're too damn tired. We wake up all bleary-eyed and the world's full of rumors. Then we can't sleep because all this crazy shit's stuck in our heads. You're probably right. Exactly. I didn't betray anyone. I was the one who was betrayed. So why is... Fuck. I didn't mean to bring that up. I was just thinking. It's all stupid. Yeah. Man. What about you? You dumped the girl you're cheating with? Actually, I was gonna go talk to her after this. It'll be a horrible date, but I've made up my mind. I'm ending it. I see. When this is all done, I'm gonna propose to her. To the one I know I love. Of course. I haven't bought a ring yet. The ring can come anytime. Good luck. No, thanks. Yeah. Okei, nyt nähdään mitä tapahtuu. Vincentti on kuusessa ja la. Hey, what's up with Vincent over there? Just leave him alone. Don't get messed up and all that. Oh, hey, there's something I wanted to tell you. Check this out. Yesterday, I finally became a man. Got rid of my V card. Boom!